Oli erityisen vaikea Marialle, joka oli viimeisillään raskaana. Ja todennäköistä on, että tuon matkan aikana niin Maria on miettinyt, miksi tämä verollepanon päätöksen piti tapahtua juuri nyt. Miksi tämä pitkä ja kivulias matka, jos mä kuljen Jumalan suunnitelmissa? Mutta tiesitkö, että jokainen askel, vaikka se oli ehkä kivuliaskin, jonka Maria otti, niin oli kohti sen lupauksen täyttymystä, että Messias syntyisi Betlehemissä. Ja ehkä sinä löydät tänään itsesi vaikeasta elämän tilanteesta. Sinulla on pitkä ja kivulias matka, johon olet joutunut olosuhteiden pakon sanelemaan. Ja mietit, että missä Jumala olet tämän kaiken keskellä. Niin lohduttakoon sinua tämä tietää, että sinun kivuliankin askel tapahtuu Jumalan kaitselmuksen käden alla. Ja hänen uskollisuus on sinun kilpesi ja sinun suojuksesi.